moro! Kuule, pelikille meneos. Ja nyt on niin hauska menopeli alla, että tämähän vaatii vähän esittelyjä. Elikkä tämä ei ole moottorikelekka, vaan tämä on moottorireki. Ja kyseessä on Tinger Tok, sen merkkinen laitos, ja täällä on Sprick et Stratorin 13,5-heppainen moottori. Ja nelitahti. Olikohan tämä 60 tai 50 senttiä leveä tämä tela. Siellä on lumenin valo. Ja täällähän pehemiä. On vähän ihmeellinen. On kyllä hauska vehe tämä. Ja sitten siellä on takana yksi reki, ja totta kai siellä on matkustajallekin toinen reki. Ja tähän iskallaan tämmösen penkin. Ja tässähän tämä hallinta, eli tämä ratti on vähän niinku tässä näin. Ja tässä sitten istutaan taikka seistään. Ja ajellaan sitten, kaasu löytyy täältä oikealta kältä tietenkin. Ja täällä on valot, ryypyt ja startit tuolla noin. Hätäkatkisiin kuuluu olla tämmöisessä. Ja nyt meillä on mukana tietenkin sota-ajan, missä jostakin sota-ajalta oleva kaira, kun muuta ei löydetty tähän hättää. Pilikkivermeet. Ja sitten meillä on vähän eväästä mukana, niin mukava syödä tuollaisten evät, jos sattuu vaikka kallakin saamaan. Sitten vaan moottorin käynti ja kohti pilikkipaikkaa. Oh, lähtee heti! Lähdetäänpä etsiä joku pilikkipaikka tuolta. Sieltä taas laite käynti ja on vähän lavuun päällä, mutta lähdetäänpä tänne. Nyt on todella pehmiä tämä hankki täällä. Aika hyvin kulkee. Vissiin 40. Kelekauria. Siinä tämä ei ole yhtään hyvä. Täällä kun on tullut vesi jäälle ja jäätän tämmöiseksi, niin tällä on vähän vaikea päästä näistä pois. Noin. Päästihän. Katsotaan lämmetäänkö me pelikkipaikkaa täältä jostakin. Tää on aivan vettä tää. Oi kauhe. Ihmettä toi, onneksi toi uppa tuo härveli tänne. Tää on ihan vettä. Pitää löytää joku kyllä parempi paikka, mihin mennä. Etsintä jatkuu. No niin, nyt löydettiin yksi pilikkireikä. Meikä luottaa tämmösiin vanhoihin reikiin. Kuiteen oikein tiedä, mihin sitä kannattis mennä. Ja tuossa on toinen, niin siihen sitten pistetään reiki. Tämmönen sota-ajan kaira. Tuotapa miten tää purre. Miten tää pyöri? Ei, tämähän jopa syö. Vanha, mutta toimiva. Kerro, siinä ei ollut paljon onneksi jää. No niin. Toinen reikä tuli saatu. Tämmöisellä valiolla liikenteeseen. Ei oikeastaan hirveänä ole muita vaihtoehtoja. Ei ole kovin laaja tämä uistin valikoima tai mikä pilkki onkaan. Aika paljon oli jäätä. Ja muutamassa kerroksessa. Tuo vekotinhan on moottorireki. Elikkä kilipi sitä ei saa. Rajoitettu nopeus oli se muistaakseni 40. Ja sitten vakuutus siinä kumminkin pitää olla. Ja se tietenkin on. Se on semmonen vähän erilainen talvi menopeli. Tai miksipä ei kesälläkin tuolla, kun sillä on rullatelasto, niin pystyy sillä ajelemaan melkein milloin vaan. A few moments later. No joo, tämä paikka kyllä nyt on nähty.
Ei muuta kuin seuraavan paikkaan, ja itse asiassa sain äsken yhdeltä tutulta oikein vinkin, missä nyt olisi hyvä kalapaikka, ja se on tuolla päin. Sinne siis seuraavaksi. Tuppa työntämään. Mitenköhän tällä väsää pois täältä? No ei se paljon painanut. 150 kiloa. Onko se niin paljon? Työnnetään. Jostakin. Sehän nousi. Paha kun siellä on vettä tuolla. Niin se kun humpsahtaa, niin sehän oikein jaksaa sitä nousta. Ja nyt ollaan reitillä, hyvä. No nyt me löydettiin nämä pro-paikat. No niin, se kaveri neuvoi tämän paikan. Täällä onkin käynyt jotakin pro-pilikkiötä. Nähä tuo ei pysy oikein. Tuo pitää ottaa paremmin tuo. Elikkä tuo saa yksi paikka. Ja tuota noin. Tätä nyt on näköjään pyörinyt. Pyörinyt tässä näillä alueilla. Ei muuta kuin tähän seuraavaksi. No niin, täällähän näitä reikiä heti useampia. Luulisin nyt jostakin jotakin saavan. Tingertokkihan kuljettaa meitä hienosti. Ja mahtuu paljon tavaraa mukaan. Ja yksi hyvä puoli, mitä tässä on, niin on tuo polttoaineen kulutus. Se kuluttaa 3 litrasta 5 litraan polttoainetta tunnissa. Ja sehän aika vähän tämmöiselle lumiajoneuvolle. Nyt pitäisi olla semmonen hyvä paikka. Lähdetäänpä kahtelemaan. Toivottavasti nyt saisi edes yhden kalan. Joo. Pakkanen kiristyy. Ja sitten kaakaut mersu termarista. Ei että maistuu hyvää. Joo, tuli ruisleivät tehtyä. Että vähän. Ja sitten tuonne. Jos sinne vaikka joku hullu kala sattuu tulemaan, niin tehtiin onget sinne. No niin, eväät on syöty ja sitten jatkuu pilkkiminen. Kun aurinko alkaa pikkuhiljaa laskemaan, niin tässä enää kauan jaksa kökkiä. Voisi ajella tuolla Tingertokilla tuolta mehtäreitin kautta tuonne kotiin, niin testataan miten se siellä käyttäytyy. Joo, eiköhän tämä pilikkireissu on nähty nytten pilikkimisen osalta. Perinteinen tulos, ei yhden yhtään kallaa, ei yhden yhtään nykäisyä. En tiedä, se on varmaan väärä aika ja väärät vermeet tässä meikällä. Niin, siksi aina lopputulos on tämä. Mutta pääasia oli, että päästiin pihalle nauttimaan nätistä kelistä ja ajelemaan tämmöisellä uudenlaisella härvelillä. Niin sehän se tässä mukavinta on. Mutta nyt alkaa vähän keli jo pimentyä ja sitten ei täällä mikään lämminkään enää ole, niin ei muuta kuin laitetaan tämä verme tulille ja lähdetään kotia kohti. Noin, se lähtee hyvin käyntiin ja siitä me lähdetään. Ajellaanpa sitten mehtäreittiä pitkin kotiin. Hyppyristä sille. Mitä sanot? Amen.
lähti tielle. Oi kauhea. Nyt lähti käsistä. Oi, tämä on vaarallinen. Pilikillä. Ja sehän on niinkö tehty noihin pilikkihommiin tämä veri. Me tarvitaan vähän, että koko reteli mahtuu tänne talliin, niin tätä tänne päin näin. Ui, melko kylmä kyllä tuli tässä lopussa. Saalismäärä ei varmaan ketään yllättänyt, ei ainakaan meikäläistä. Nolla kalaa ja nolla nykäisyä kuuluu minun pilkkireissuihin se määrä. Mutta joo, niin me käytiin vaan tämmöisellä vähän erilaisella vermeellä tällä kertaa pilikillä. Se on mukava, että tulee vaihtelua näihin videoihinkin. Kiitos kun katsot videon. Pistetään peukkuja kanavaa tilaksi, jos siltä tuntuu, niin ei muuta kuin ensi videoa. Moro! Häiriksee tuolla tuo pahkura, niin voitais tiputtaa se tuolta. Ei. Ei. Kalamannella.